Oikein paljon tervetuloa tänne Synergy Worldwide liiketoimintaesittelyyn. Mun nimi on Erik Kammaas ja nyt tämän illan aikana saat tietoa Synergy-yhtiöstä, Synergy-tuotteesta, tästä upeasta mahdollisuudesta. Varsinkin tänä päivänä tarvitaan terveyttä, hyvinvointia, tarvitaan myöskin tulolähdettä. Eli nyt maailmassa tämä ajankohtainen tilanne, se ei pelkästään maailmassa kaiken kaikkiaan, vaan ihan Suomessa, Pohjoismaissa, Euroopassa. Tilanne on semmoinen, että elinkustannukset jatkaa nousua ja monilla perheillä puuttuu turvallisuus ja taloudellinen vakaus ja osa kamppailee ihan jopa selviytymisestä tänä päivänä. Ja saman aikaan useimmat yritykset ja yksinyrittäjät ajautuu konkursseihin. Monia ihmisiä irtisanotaan, koska yhtiöt ei tarvitse enää niin paljon työntekijöitä. Ja digitalisaatio ja tekoäly vauhdittaa tätä työmarkkinamuutosta ihan valtavalla vauhdilla. Ja tämän seurauksena niin ihan semmoiset myöskin aiemmin vakaat työpaikat on nykyään helposti korvattavissa. Ja monet etsii näistä syistä johtuen hyvää uutta mahdollisuutta ansaita tuloja. Monelle se on niin tämmöinen plan B kaiken varalta, että jos esimerkiksi se nykyinen työ onkin semmoinen, mikä tulee tulevaisuudessa katoamaan, niin nyt on ihan täydellinen aika käytännössä niin kuin lähteä liikkeelle Synergin kanssa. Ja haluankin esitellä nyt tänään sinulle tosi hyvän mahdollisuuden palauttaa elämään laatua, vakautta ja turvallisuutta. Ja ihan koskaan ei ole ollut niin kuin tärkeä ja hyvä hetki nimenomaan aloittaa Synergy-liiketoimintaa kuin juuri nyt. Tämä on myöskin liiketoiminta, joka tekee töitä sun puolesta. Eli on hyvä yksinkertainen tapa varmistaa lisätulo tai jopa ensisijainen tulonlähde. Ja ilman taloudellista riskiä. Ja tämä on luotettava kumppani terveyden ja hyvinvoinnin alalla, joka siirtyy seuraavaan kasvuvaiheeseen. Eli tavoitteena on nousta seuraavaksi miljardiluokan konserniksi tällä toimialalla, joka tarkoittaa suunnilleen kaksinkertaistumista tämän yhtiön osalta. Nyt etsitään uusia kumppaneita ja johtajia kaikkialta Euroopasta, Suomesta, Pohjoismaista, mutta ihan joka puolelta Eurooppaa, tähän hyvin ainutlaatuiseen uramahdollisuuteen. Ja tässä saa kattavan tuen, huippuluokan tuotteet ja toimivaksi todetun järjestelmän käyttöön. Ja kaikki tämä ilman mitään taloudellista riskiä. Mitä me sitten tarjotaan ihmisille? Me tarjotaan parempaa terveyttä, ravintolisät, lisätuloa, mutta jopa ihan passiivista tuloa, eli aikavapautta ja käytännössä sitä taloudellista vapautta sillä tavalla, että monilla ihmisillä, joilla on vielä tulot, niin käytännössä ei ole välttämättä aikaa. Ja käytännössä tämä on niin se yksi tosi iso merkittävä tekijä, mitä Synergy mahdollistaa. Ja tämä on todellinen mahdollisuus jokaiselle ihan taustasta, iästä, koulutuksesta ja taloudellisesta asemasta riippumatta. Eli missä tilanteessa eri ihmiset on liikemaailmassa kaiken kaikkiaan? On ihmisiä, jotka on työntekijöinä. Mä olin aikoinaan pitkään elektroniikka-alalla 15 vuotta töissä. Ja silloin vaihdetaan aikaa tuloihin tekemällä töitä muille ihmisille. Ja silloin ei ole mahdollisuutta päättää omasta ajankäytöstä. Ja käytännössä niin kun, esimerkiksi mä rupesin silloin miettimään sitä, että mä oon tehnyt tosi paljon viikonlopputöitä ja pitkiä päiviä ja matkoja ja muita. Niin loppujen lopuksi ne oli sen yrityksen omistajat, jotka niin kuin vaurastu siinä erityisesti. Ei niinkään työntekijät. Ja sitten on yksinyrittäjiä, jotka on yrittäjä, mutta he työskentelee itselleen. Eli silloin on kuitenkin työntekijänä siinä omassa yrityksessä ja se tulon hankkiminen on niin kuin riippuvainen siitä omasta työpanoksesta. Se tuo vähän enemmän vapautta ajankäyttöön, mutta vaan hyvin vähän turvaa. Eli koska sitten yrittäjänä on kuitenkin sitten vastuuta paljon, mutta sitten jos on myöskin se työntekijä siinä, niin se on niin kuin, siinä on omia riskejä. Ja sitten on yrityksen omistajat, eli ihmiset, jotka on palkannut ihmisiä tekemään työtä heidän puolestaan.
Ja silloin käytännössä niin se tuottaa heille passiivisia tuloja myöskin. Mutta siinä on suuret alkuinvestoinnit, merkittävä vastuu ja paljon stressiä. Ja jos katsoo, Suomessa on esimerkiksi startuppeja, niin kourallinen, jotka on isosti menestynyt, mutta sitten se on taustalla sitten taas niin kuin valtava määrä erilaisia yrityksiä, jotka ei ole onnistunut. Nyt neljäs kategoria on sijoittajat. Eli sijoittajat on henkilöitä, joiden puolesta raha tekee töitä. Eli käytännössä heillä on ollut pääomaa, mitä he on sijoittanut, ja sitten se raha tuottaa heille. Ja se mahdollistaa taloudellista riippumattomuutta ja ajallista vapautta. Mutta tarvii myöskin tietyt taidot, tietyt lähtökohdat, ja sitten jos onnistuu yhdessä sijoituksessa, niin onnistuuko toisessa. Ja että se toistettavuus on myös oma juttu. Ja siellä on nimenomaan isoja riskejä myös. Eli nyt synergimahdollisuus toimii ihan kaikille ihmisille näissä erilaisissa elämäntilanteissa oleville. Eli käytännössä miten tämä eroaa sitten perinteisestä markkinoinnista? Jos perinteisessä mallissa, niin kuin logistisessa mallissa on se, että on valmistaja ja kuluttaja, niin siellä on välissä on tukkukauppa ja vähittäiskauppa. Niin sitten taas tässä verkostomallissa on valmistaja ja siinä ei olekaan mitään välissä, eli ei ole tukkukauppaa, ei ole vähittäiskauppaa, eli ei tarvitse lainkaan niitä vuokratiloja tai hankittuja tiloja, ei tarvitse henkilökuntaa ja niin edelleen. Eli käytännössä kuluttajat ostaa suoraan valmistajalta, ja tästä tulee tosi paljon säästöjä, ja silloin pystytään kehittämään parempia tuotteita, ja myöskin siitä taas pystytään maksamaan palkkioita niille henkilöille, jotka oikeasti käyttää tuotteita ja vie tätä tietoa eteenpäin. Nyt tässä on 3 tämmöistä pääasiallista pilaria tässä liiketoiminnassa. On suoramyynti, joka tarkoittaa ihan sitä, että voi ostaa kaikkein edullisimmalla hinnalla, tukkuhinnalla tuotteita, ja sitten voi myydä eteenpäin niitä vähittäismyyntihinnalla. Monet ihmiset haluaa ostaa suoraan tuotteen, ja käytännössä suoramyynti on tärkeä yksi pilari. Ja sitten on online-myynti, eli Synergy antaa kaikille oman nettisivun, oman Synergy-nettisivun, jossa ei ole mitään kuukausimaksuja, ei vuosimaksuja. Ja käytännössä ihmiset voi ostaa sieltä sun Synergy-sivulta tuotteita, ja Synergy toimittaa tuotteet suoraan heille ja maksaa myyntikatteen sinulle. Eli se on vaihtoehto tämän suoramyynnin kanssa, eli voi käyttää jompaa kumpaa tai voi käyttää molempia, eli semmoinen hybridimalli. Ja sitten taas on verkostomarkkinointi ja se tiimin rakentaminen, eli se puoli, että pystyy rakentamaan tiimin, joka markkinoi tuotteita yhdessä, yhteistyönä, eli verkostona. Eli käytännössä tässä pystyy myöskin sitten auttamaan muita ihmisiä menestymään tässä liiketoiminnassa. Ei pelkästään myydä tuotteita, vaan myöskin autetaan ihmisiä onnistumaan tässä toiminnassa ja autetaan ihmisiä ansaitsemaan tuloja, mikä on todella tärkeää tänä päivänä. Nyt tässä onkin sitten erilaisia ansaintatapoja, eli yksi on tuotteiden myyntikate, joka tulee silloin, jos myy suoraan tuotteita tai jos ihmiset ostaa tai kun ihmiset ostaa nettisivuilta tuotteita. Ja sitten on tämmöinen kuin eliittihyvitys, joka on tämmöinen 20% extra hyvitys, joka tulee tietystä tuotevolyymista, omista tilauksista ja näiden asiakkaiden tilauksista tuon tuotteiden myyntikatteen lisäksi. Ja sitten on starttibonuksia, kun auttaa uusia ihmisiä mukaan tähän toimintaan. Ja sitten on peruskomissiota, joka tulee siitä organisaatiovolyymista. Ja sitten on megamatch-bonus, josta kerron hetken kuluttua. Se on hyvin merkittävä palkkio tässä just niin nimenomaan siinä passiivisen tulonlähteen muodossa. Ja sitten on johtajuusbonuksia, jotka tulee siinä vaiheessa, kun se liikevaihto alkaa kasvaa vähän isommaksi. Ja sitten on 7. on Global Share Bonus, joka on tämmöinen maailmanlaajuinen lisäbonus. Ja näiden normaalien palkkioiden lisäksi on myöskin tämmöisiä kampanjapalkkioita. On Title Plus bonus ja sitten on matkakampanjat.
jotka on erittäin innostavia ja merkittäviä lisäkampanjoita ja bonuksia näiden normaalipalkkioiden lisäksi. Nyt tästä palkkiojärjestelmästä löytyy hyvin tietoa tämmöisen linkin kautta kuin syner.one/megamatch. Ja siellä Synerkin perustaja Dan Higginson kertoo suoraan tästä palkkiojärjestelmästä, miten se on rakennettu ja miksi se on sellainen kuin se on ja mikä tekee siitä hyvin erityisen. Nyt samalla tavalla kuin meillä on näitä erilaisia palkkiomuotoja ja on 3 pilaria, on suoramyynti, online-myynti ja verkostomarkkinointi, niin samalta myöskin on erilaisia tapoja aloittaa, riippuen justiin siitä, että mitä polkua haluaa niin kuin kulkea. Eli 3 hyvin yksinkertaista aloitusta. Yksi on tämmöinen perustartti ja se on tutustuminen tuotteisiin ja se asiakaskannan rakentamisen aloitusta. Ja tässä kun lukee tämmöinen kuin 200 CV, niin se CV-arvo on tämän tuotteiden semmoinen komissiovolyymiarvo, josta kerron hetken kuluttua lisää. Toinen vaihtoehto on tämmöinen vahvempi business-startti, joka on niin kuin vahvempi liiketoiminnan starttaus, jossa saa laajemmin tuotteita saman tien käyttöön ja totta kai sitä kautta myöskin laajemman tuotekokemuksen. Ja myöskin halutessaan saa tuotteita, joita voi myydä saman tien eteenpäin ihmisille. Ja sitten on tämmöinen johtajuusstartti, jossa on maksimoitu tuotekokemus ja se on se kaikkein vahvin mahdollinen startti, josta riittää tosi reippaasti tuotteita ihmisille eteenpäin toimitettavaksi saman tien. Ja nyt jotta ymmärtää tätä liiketoimintaa vielä vähän paremmin, niin mä näytän tämmöisen duplikaatiomallin tästä liiketoiminnan rakentamisesta tällä kaikkein vahvimmalla starttivaihtoehdolla. Eli käytännössä nämä periaatteet toimii ihan samalla tavalla näillä kaikilla vaihtoehdoilla, perustartilla tai sitten liiketoimintastartilla tai tällä johtajuusstartilla. Mutta tässä esimerkissä on käytetty näitä johtajuusstartin periaatteita. Tässä on semmoinen idea, että mikä mahdollistaa sen, että pystyy hyvin nopeasti rakentamaan merkittävän tulolähteen. 90 päivässä 5 asiakkaan asiakaskanta ja 2 partneria eli liiketoimintakumppania mukaan per kuukausi 3 kuukautena, eli yhteensä 5 asiakasta ja 6 tiimijäsentä. Ja nyt tämä ei ole missään nimessä mikään semmoinen, mikä pitää tehdä, vaan tämä on vain mahdollisuus. Tätä kautta mahdollistetaan se, että voi ansaita jo 3 kuukaudessa 5 tonnia ja yli 10 tonnin jo 4 kuukauden jälkeen. Ja näytän tarkasti, miten tämä järjestelmä toimii. Ja sitten on hyvä tietää se, että tätä rakennetaan nimenomaan, jos päättää edetä tällä systeemillä, niin silloin sitä rakennetaan yhdessä. Eli kukaan ei jää yksin matkalla kohti omia tavoitteitaan. Eli tässä on sitten useita auttajia tekemässä sitä työtä yhdessä, jotta sinun tavoitteet toteutuu. Ja tässä on mahdollisuus sponsoroida kumppaneita 26 maassa ympäri maan. Nyt tässä rakennusmallissa ensimmäisenä kuukautena saavutetaan tämmöinen ensimmäinen tittelitaso nimeltä bronssi. Ja se tapahtuu sillä tavalla, että on se oma starttipaketti, josta riittää tuotteita itselle, mutta sitten siitä riittää myöskin asiakaskannan rakentamiseen tuotteita. Ja tässä mallissa autetaan 5 henkilöä starttamaan tämmöisellä tuotteella kuin ProArki 9+. Ja sitten tuodaan 2 ihmistä mukaan tähän liiketoimintaan vastaavalla samanlaisella starttipaketilla. Ja silloin täältä tulee tuloa näillä erilaisilla tavoilla. Tulee asiakkaasta tuloa, tulee näitä peruskomissioita, tulee starttibonuksia ja sitten tulee myöskin kampanjabonuksia, tämmöinen kuin Title Plus-bonus. Yhteensä tässä tilanteessa tulee 515 €. Sitten toisella kuukaudella saavutetaan hopeataso sekä kultataso. Ja tämä tapahtuu sillä tavalla, että ei osteta enää tuotteita sitä isoa starttipakettia itse, vaan pidetään aktiivisena omana
kestotilauksena vähintään 120 CV:n tilaus, mikä on esimerkiksi vaikka 2 tämmöistä ProArch 9-tuotetta tai hetken kuluttua näytän muita vaihtoehtoja. Mutta se on ihan semmoiseen omaan käyttöön tarkoitettu määrä on se, että on se oma kestotilaus voimassa, jota voi milloin tahansa muuttaa, se voi milloin tahansa siirtää, keskeyttää. Tässä Synergissä ei ole mitään semmoista, että se olisi, että sitä ei pysty muuttamaan. Nyt toisen kuukauden aikana tuodaan, sitten taas autetaan nämä asiakkaat tilaamaan suoraan Synergiltä tuotteita, eli tavoitteena on pitää ne 5 asiakasta siellä asiakaskannassa ja sitten tuoda 2 uutta henkilöä taas mukaan tähän toimintaan ja auttaa nämä edellisen kuukauden aikana liittyneet tekemään samaa. Ja silloin totta kai nämä palkkiot kasvaa, eli tulee asiakkaista, tulee peruskomissioita, starttibonuksia, tulee lisää näitä Title Plus-bonuksia ja sitten alkaa tulla tätä Megamatch-bonusta, koska tässä vaiheessa sinulla on nyt henkilöitä siellä organisaatiossa, jotka alkaa ansaitsemaan tuloja sieltä tiimistä. Ja silloin nämä seuraavan kuukauden ansiot on 1114 € ja yhteensä on tullut 1629. Eli silloin on jo reippaasti tullut se ensimmäinen starttipaketti ilmaiseksi ja sitten on vielä jäljelläkin tuotteita ihan reippaasti. Ja sitten 3. kuukautena ylläpidetään sitä 5 asiakkaan asiakaskantaa, totta kai sitä voi myöskin kasvattaa, mutta tällä mallilla riittää se, että on 5 asiakasta. Ja sitten tuodaan 2 uutta henkilöä mukaan tähän toimintaan ja näin sitten taas peruskomissiot kasvaa, starttibonukset tulee, Title Plus-bonukset kasvaa ja Megamatch-bonus kasvaa. Ja yhteensä tässä vaiheessa on tullut 4693 €. Ja sitten 4. kuukautena, nyt koska tavoitteena oli tuoda 2 ihmistä per kuukausi 3 kuukauden ajan, eli yhteensä 6 ihmistä. Eli nyt tällä mallilla 4. kuukautena ei enää tuoda uusia ihmisiä mukaan itse. Mutta totta kai autetaan sitten taas olemassa olevia tiimijäseniä rakentamasta omaa asiakaskantaa ja tuomalla taas muita ihmisiä mukaan tähän toimintaan. Ja näin kun se monistuu, niin silloin 4. kuukauden tulee tämmöiset tasot kuin Team Manager ja Team Director. Ja silloin niin kuin peruskomissiot kasvaa reippaasti. Starttibonuksia ei tule enää, jos ei tuo uusia ihmisiä itse mukaan. Title Plus-bonukset on merkittäviä ja Megamatch-bonus kasvaa. Ja yhteensä tällä mallilla on ansainnut 4 kuukauden aikana 13 000 € ja 72 senttiä. Eli tästä täytyy muistaa, että tämä on se kaikkein vahvin esimerkki, mutta tämä on myöskin tehty sillä tavalla, että se on oikeasti toteutettavissa. Eli käytännössä on ihmisiä, jotka on rakentanut liiketoimintaa vielä hyvin paljon voimakkaammin ja nopeamminkin, mutta on tärkeää, että jokainen löytää sen itselle kaikkein parhaiten sopivan tavan edetä, luontaisen hyvän tavan. Näiden palkkioiden taustalla on Megamatch-bonus ja Megamatch-bonus on hyvin erityinen palkkiomuoto, joka on Synergissä. Ja se tarkoittaa sitä, että kun sinulla on henkilö, jonka sinä olet mukaan tuonut tähän toimintaan ja hän ansaitsee peruskomissioita, eli häntä on autettu starttaamaan oma liiketoiminta ja hänellä on alkanut muodostua sitä tiimivolumia, niin silloin hän ansaitsee peruskomissiota. Ja silloin sinulle tulee bonuksena aina sama summa Megamatch-bonus, niin sama summa, mitä hän saa peruskomissio, tulee sulle Megamatchina. Eli tämmöisenä lisäbonuksena. Eli näissä esimerkkeissä sulla on 4 henkilöä, jotka ansaitsee yhteensä 3 000 € kuukaudessa peruskomissiota, niin silloin sulle tulee 3 000 € Megamatch-bonusta kuukaudessa. Ja tämä tulee ihan silloinkin, vaikka sä olisit tuonut mukaan 1 ihmisen tähän liiketoimintaan ja hän on innostunut ja hän rakentaa omaa tulolähdettä ja omaa organisaatiota tässä, niin silloin jos hän ansaitsee vaikka 500 € kuukaudessa peruskomissiona, niin sulle tulee 500 silloin kuukaudessa Megamatch-bonuksena. Eli käytännössä hyvin erityinen palkkiojärjestelmä, joka niin kuin kannustaa siihen, että tukee kaikkia tiimijäseniä menestymään, koska auttamalla muita ihmisiä, niin siltä kautta menestyy itse parhaiten.
Ja tästä löytyy hyvin tietoa tässä Dan Higginsonin videossa, joka kertoo tästä palkkiojärjestelmästä. Ja tämä Megamatch varsinkin on passiivista tuloa, koska se perustuu siihen, että muut ihmiset on motivoituneita, innostuneita ja he ansaitsevat tuloja, he saa omat tuotteet ilmaiseksi, he pystyvät auttamaan muita ihmisiä terveydessä ja hyvinvoinnissa, energisyydessä ja elinvoimassa. Ja sitä kautta käytännössä tästä Megamatchista tuleekin huomattavasti vahvempaa tuloa kuin perinteiset tulot. Ja tässä ei ole mitään kattoa, eli käytännössä siinä sä voit tuoda ihan niin monta henkilöä mukaan tähän toimintaan kuin haluat. Ja tässä esimerkiksi on jo nämä 4 tiimijäsentä, he ansaitsevat yhteensä tai keskimäärin 15 000 per henkilö, niin silloin sieltä tulee 60 000 megamatchia. Eli tässä ei oikeasti ole sellaista rajoitusta. Sulla voi olla vaikka 10 ihmistä, jotka ansaitsee tonnia ja sä saat 10 tonnin megamatch-bonusta. Ja nyt minkälainen yhtiö täällä on taustalla? Eli jos mennään tämän sivun tänne vasempaan yläreunaan, niin Synergy perustettiin 1999 Dan Higginsonin visiosta. Eli yhtiö on yli 25 vuotta jo vakautta. Ja Synergy toimii yli 26 maassa, yli 2 miljoonaa tyytyväistä asiakasta vuosittain. Sitten Synergyn emoyhtiö on nimeltä Nature Sunshine Products, joka perustettiin 1972, eli heillä on jo yli 50 vuotta vakautta. Ne on listattu pörssiin, Nasdaqissa löytyy tämmöisellä lyhenteellä kuin NATR, on täysin velaton yhtiö, vakavarainen yhtiö. Ja tämä vakaus on nimenomaan se uusi, tosi tärkeä asia tällä alalla. Eli käytännössä kun valitsee tämmöistä liiketoimintamahdollisuutta, niin se on erittäin tärkeää just, että nämä asiat on kunnossa. Eli vakaa, vakavarainen, velaton ja pitkäkestoista menestystä. Nämä asiat on semmoiset, mihin kannattaa satsata. Ja sitten kun mennään tänne alas, niin on korkeat vastuulliset standardit, eli tämä on tosi tärkeä alue Synergylle. Esimerkiksi kaikki tuotteet valmistetaan 100% aurinkoenergialla ja siellä on myöskin paljon taustalla vielä enemmän tietoa tästä vastuullisuudesta. Esimerkiksi se, että kaikki raaka-aineet, mitä käytetään valmistuksessa niin kuin tuotteiden valmistamiseen, niin kierrätetään. Yli 40 patentoitua koostumusta, ainutlaatuisia ratkaisuja ja poikkeuksellista tiedettä. Monet tuotteet perustuu Nobelin palkittuun tieteeseen, mutta kaikki tuotteet on hyvin vahvalla tiedepohjalla, kliiniset tutkimukset. Ja sitten osa tuotteista on jopa myöskin ihan lääkäreiden virallisella referenssikirjalla, vaikka nämä ei ole lääkkeitä, nämä on ravintolisia, mutta että ne on niin tärkeitä esimerkiksi sydän- ja verenkiertojärjestelmälle, että lääkärit voi suositella niitä myös. Nyt tämä emoyhtiö Nature Sunshine Products tausta on sellainen, että pariskunta, joka on tässä kuvassa, niin he perusti Nature Sunshine vuonna 1972, eli Christine ja Jean Hughes. He oli ensimmäinen yritys, joka kapseloi yrttejä. Eli just se, että on yrttijauhetta, joka on kapselin sisällä, se niellä ja se sulaa vatsassa. Eli tänä päivänä, kun on luontaistuotekauppoja, apteekkeja, jotka myy ravintolisia, jotka on kapselissa, niin se oli heidän keksintö, tai he oli ensimmäisiä, jotka perusti yrityksen tekemään sitä. Ja se oli iso vallankumous ravintolisessa teollisuudessa, muutti asioita tosi paljon jo silloin. Ja kaikki nämä vuodet on ollut tämmöinen edelläkävijä, suunnannäyttäjä. Ja vuonna 2000 Nature Sunshine hankki nuoren ja dynaamisen verkostomarkkinointiyrityksen Synergy Worldwidein. Ja tässä yhdistyy aivan hyvin erityisellä tavalla nämä erilaiset osaamiset. Ja Nature Sunshine ja Synergy Worldwide on tänään yksi maailman johtavista toimijoista terveyden ja hyvinvoinnin alalla. Ja Synergy Worldwidein perustaja Dan Higginson, niin hänen visio, motivaatio, etiikka ja arvot vaikuttaa tosi paljon tässä toiminnassa ja ihan maailmanlaajuisesti. Dan Higginson, hänen nuoruuden oppivuodet oli tohtori Stephen Covin opissa. Stephen Covey tunnetaan siitä, että hän on esimerkiksi valittu yhdeksi vaikutusvaltaisimmaksi amerikkalaiseksi vuonna 1996. Ja hän on kirjoittanut sellaisen kirjan
kuin Seven Habits of Highly Effective People. Ja se on suomeksi käännetty esimerkiksi tiemenestykseen 7 toimintatapaa henkilökohtaiseen kasvuun ja muutokseen. Se on käännetty varmaan joku 40 kielelle ainakin. Ja nyt tämä Stephen Covey-organisaatio on tehnyt, he on ollut neuvonantajana alan suurimmille toimijoille verkostomarkkinointialalla. Ja he on tehnyt perusteellista tutkimustyötä verkostomarkkinoinnissa. Ja Dan oli töissä tämän Stephen Coveyn organisaatiossa tosiaan 10 vuotta. Ja sinä aikana heräsi ajatus siitä, että olisi uuden ajan yhtiö tällä alalla, joka perustuisi näihin periaatteihin, mistä puhutaan esimerkiksi, mitkä tuotiin esille tässä Stephen Coveyn kirjoissa, niissä opeissa. Esimerkiksi 6. prinsiippi täällä kirjassa on hyödynnä synergiaa. Ja se synergissä tulee on aivan niin kuin joka paikassa hyödynnetty synergia. Tuotteissa, ravintoaineiden yhteisvaikutukset ja myöskin tämä palkkiojärjestelmä, josta kerroin pikkasen sinulle hetki sitten. Eli tiettyihin periaatteihin rakennettu yhtiö. Ja Danilla oli semmoinen tausta, että hän niin kuin oman kokemuksen kautta hän tuli syvällinen perehtyminen ravitsemukseen ja kehon happoamistasapainoon. Hän käytännössä rakensi oman terveyden takaisin uudelleen yrttipohjaisten tuotteiden avulla. Ja kannattaa jossain vaiheessa varmistaa se, että sä pääset kuulemaan ihan vaikka suoraan Dan Higginsonilta jossain tilaisuudestaan netin kautta hänen se tarina. Ja se on hyvin koskettavaa ja hyvin merkittävä ja poikkeuksellinen ihminen. Hän perusti Synergy Worldwide-yhtiön Japanissa, eli vaikka se oli amerikkalainen yritys, niin ensimmäinen maa, jossa Synergy starttasi, oli Japani. Ja se oli vuonna 1999, kun Dan oli vain 26-vuotias. Ja hänen visionsa yhdistää ihmisiä ympäri maailmaa ihan valtavan upealla tavalla. Ja Dan painottaa just sitä, että yrityksen 5 keskeisintä vahvuutta on se, että Synergy Worldwide on taloudellisesti vahva ja velaton yritys. Ja sitten on markkinoiden huippuluokan tuotteet ja usein jopa 10 vuotta kilpailijoiden edellä tieteen ja teknologian näkökulmasta. Yhtenä esimerkkinä niin vuonna 2016 Synergy julkaisi mikrobiomituotesarjan suoliston terveyteen ja hyvinvointiin, sen suoliston mikrobiomin resetointiin. Ja silloin kukaan ei edes käyttänyt Suomessa sanaa mikrobiomi. Ja nyt 10 vuotta myöhemmin se on niin kuuma aihe kuin vaan voi olla. Ja Synergy on tänäkin päivänä siinä ihan kärjessä siinä tieteen ja tuotteiden ratkaisuina tuoda. Eli käytännössä suunnannäyttäjä, jolla tuotteet on valtavan upeat. Omat laboratoriot, tuotteiden kliinisiä tutkimuksia varten, hyvin eettinen yhtiö, ei mitään eläinkokeita. Erittäin reilu ja kannustava palkkiojärjestelmä, joka voi mahdollistaa myöskin taloudellisen riippumattomuuden. Että ei ole pelkästään semmoinen harrastusjuttu ihmisille, vaan oikeasti tässä pystyy rakentamaan hyvän tulonlähteen ja jopa semmoisen tulonlähteen, mikä voi antaa tuleville sukupolville. Ja sitten nämä globaalit trendit tukee toimialaa valtavan upeasti. Ja mä kerroin aikaisemmin jo sitä, että miten yritysmaailma muuttuu ja käytännössä ihmiset tarvii uudenlaista tapaa ansaita tuloja. Mutta sitten sen lisäksi myöskin terveyden ja hyvinvoinnin tuotteet on semmoinen valtava megatrendi, joka kasvaa jatkuvasti. Eli se on miljardiluokan kasvualue tällä alalla. Eli Synergy on nämä globaalit trendit tukee ihan tätä toimintaa valtavan upealla tavalla. Ja tässä on kuva tuolta tutkimuskeskuksesta, Hughes Center, tutkimus- ja kehityskeskus. Eli sen lisäksi, että Synergyllä on oma tuotantolaitos, mikä on 8600 neliöä ja täysin aurinkoenergialla toimiva ja NSF-sertifioinnit, täysin luomusertifioitu, ISO 9000-sertifioinnit, GMP-standardinmukaisuus, antidoping-sertifiointeja, terapeuttisten tuotteiden sertifiointeja. Niin sen lisäksi heillä on myöskin tämmöinen kliinisten kokeiden tutkimuskeskus, joka sijaitsee Synergyn pääkonttorilla. Ja siellä on tämmöinen tutkijatiimi, joka etsii niitä raaka-aineiden yhteisvaikutuksia, kehittää tuotteita, justiin tämmöisiä, jotka on aikaansa edellä ja juuri tätä päivää.
eli suunnannäyttäjätuotteita, innovaation niin kuin kärki. Ja heillä on tieteellinen ohjausryhmä tätä varten, jossa on yli 25 tutkijan, tiedemiehen ja lääkäriasiantuntijatiimi. Ja sitten heillä on myöskin näitä laadunvarmistuslaboratoriot aivan omalla tasollaan, eli heillä on yli 600 testiä tuotteiden korkeamman puhtauden ja tehokkuuden varmistamiseksi. Tuotteissa ei ole raskasmetalleja, torjunta-aineita eikä mitään muita haitallisia aineita. Heillä on 5 eri laboratorioa, jossa he tarkastavat joka ikisen raaka-aine-erän ja käytännössä valmiin tuotteen useissa eri vaiheissa. Eli siellä on yrttilaboratoriot, mineraalilaboratoriot, siellä on vitamiinilaboratoriot, mikrobilaboratoriot ja niin edelleen. Ja tästä laadusta löytyy hyvin tietoa tämän Synergy.one kautta laatu. Sieltä löytyy video, jossa pääsee näkemään sitä laadunvarmistusta ja pääsee käytännössä kuulemaan sitä, että millä tavalla se tapahtuu. Ja laadusta löytyy Synergissä tosi upeasti tietoa. Eli kaikki yritykset yleensä puhuu laadusta, mutta Synergillä on näyttää suoraan se, että miten se tehdään ja että se on oikeasti siellä niissä tuotteissa. Ja meillä on merkitykselliset tuotteet ja oikeat ratkaisut aivan kaikille ihmisille. Ja käytännössä niin just sitä parempaa terveyttä, mutta sitten myöskin parempaa suorituskykyä. Ja löytyy tuki kaikille kehon keskeisille järjestelmille. Tässä kuvassa me nähdään Synkin tuotteita, osan niistä. Tuolla vasemmalla ylhäällä on E9, joka on valtavan upea tämmöinen energia- treeniboosteri, keskittymiskykyä lisäävä, virkeyttä tuo lisää. Sitten vasemmalla on Performance Beats, joka on tämmöinen Tibetin puneen juureen perustuva boosterituote. Ja sitten on viherjuoma, joka on tämmöinen all-in-one viherjuoma, jossa on tuki niin kuin monesta eri näkökulmasta terveyteen, hyvinvointiin ja ravitsemukseen. Sitten on Phytolife, joka on nestemäinen lehtivihreä. On ProArgi, joka on sydän- ja verenkiertojärjestelmän terveyteen erityisesti, ja Mistify, upeat antioksidantit. Ja näistä kaikista tuotteista löytyy hyvin tietoa. Meillä on aina torstaisin tuoteesittely, ja sitten näistä tuotteista löytyy esitteet ja videot ja runsaasti ihmisten kokemuksia, ja kerrot vaan sen, että mitä tietoa kaipaat. Meidän johtava tuote on ProArgi 9, joka perustuu Nobelilla palkittuun tieteeseen ja siihen tutkimuksiin. Silloin vuonna 1998 niin 3 tutkijaa he voitti Nobelin lääketieteen palkinnon typpioksidista ja sen vaikutuksesta kehossa tämmöisenä signaalimolekyylinä. Ja silloin Synergy perustettiin justiin silloin vuosi sen jälkeen, ja se oli hyvin ajankohtainen asia, silloin mullistava tieto, joka johti sitten siihen, että Synergy kehitti loppujen lopuksi ProArgin, joka on kliinisesti testattu koostumus patenttivireillä. Esimerkiksi Puolassa se on tämmöinen Slotiotis-palkinto, jonka myöntää lääkärit, tutkijat ja terapeutit, niin siellä on tämmöinen lausunto ProArgista, että se on maailman paras verenkiertoa edistävä tuote. Ja Success Magazine on maininnut ProArgista sillä, että se on vuosisadan tuote. Ja tästä löytyy tiedewebinaari, ihan tämmöinen kuin Syner.one kautta ProArgi-webinaari. Ja suoraan tutkimuskeskuksen Mike Sanders hän kertoo ProArgista syvällisemmin. Eli siihen pystyy perehtymään ja saamaan tietoa, ja se on täysin suomen kielelle tekstitetty video. Ja siinä on terapeuttiset vaikutukset myös. Ja täällä PDR-käsikirjassa, mikä on tämä lääkäreiden virallinen referenssikirja, siis amerikkalaisten lääkäreiden, niin siellä on tämmöinen lausunto ProArgista, että se on maailman paras ja turvallisin arginiinituote. Ja se on useaan kertaan palkittu ja laajasti tunnustettu. Ja nyt ihan viimeisin tunnustus oli se, että tämmöinen Euromonitor, joka tekee maailmanlaajuista niin kuin tutkimusta, niin he oli käytännössä tutkinut sen, että niin kuin arginiinituotteet maailmassa, koska arginiini on äärimmäisen tärkeä ravintoaine, se on hyvin merkittävä ravintoaine kaiken kaikkiaan, niin he tutkimuksissaan havaitsi sen, että ProArgi on maailman suosituin arginiiniravintolisä. Ja tästä löytyy kuva tästä sertifioinnista, mutta myöskin Synergy teki tämmöisen lyhkäisen videon,
ihan minuutin pituinen video. Ja mä laittaisin seuraavaksi pyörimään tämän videon, niin katsotaan se ja sitten jatketaan tätä esitystä. 20 years ago, we dared to reimagine the future of wellness, powered by the Nobel Prize-winning discovery, revealing how nitric oxide fuels heart health, circulation, and vitality. This breakthrough opened the door to something greater. Driven by purpose and guided by the scientific expertise of the Hughes Center, ProArginine was born to improve and empower lives. The formula later advanced to ProArginine Plus, and through every evolution, every new format, and every new country reached, our mission stayed the same: to help people live healthier, more impactful lives. Today, over 1 million units are sold each year, changing lives in over 30 countries. And behind every box is a bigger story, your story. Your belief, your passion, and your leadership have built a powerful legacy. And the world is taking notice. Euromonitor International, the world's global market research and business intelligence leader, has named ProArginine Plus the #1 L-arginine supplement in the world. This is the legacy you've built, and the best is yet to come. Nyt sitten Synergissä saa hyvän perustan menestykselle, saa koulutuksen ja meillä on koulutussivusto, jossa on käytännössä pääsee itse tutustumaan välittömästi niihin asioihin, mitkä on tärkeitä sille onnistumiselle. Ja on 4 askeleen systeemi, jossa pääsee tunnistamaan sen oman unelman ja mitä haluaa käytännössä elämässä ja miten pystyy valjastamaan Synergin semmoisen kulkuneuvoksi ja siihen, että pääsee siihen, pystyy toteuttamaan ne asiat, mitkä elämässä haluaa. Ja käytännössä tämä on rakennettu sillä tavalla, että kuka tahansa pystyy oikeasti onnistumaan, jos vaan keskittyy ja tekee ne asiat. 100% ennustettava menestys. Ja että koulutus ei maksa mitään. Eli käytännössä se niin kuin monasti, jos olisi yritysmaailmassa jotta saisi tämmöistä koulutusta, niin pitäisi maksaa vaikka kuinka paljon, mutta Synergissä sen saa käytännössä ilmaiseksi. Ja tässä on valtava upea tukijärjestelmä menestyksen tueksi. Huippuluokan myynti- ja markkinointityökalut, henkilökohtainen verkkokauppa, yrityksen tarjoama asiakastuki. Meillä on suomenkielinen asiakaspalvelu, joka sijaitsee Barcelonassa. Siellä on ihan suomenkieliset henkilöt, jotka vastaa puhelimeen ja ne on ihan paikallispuhelumaksuja. Ja yrityksen tarjoama tuki kumppaneille, erinomainen virtuaalisten koulutusten ja valmennusten ohjelma aloittelijoille ja johtajille ja paikalliset ja kansainväliset seminaarit ja tapahtumat ja matkat kannustimena myöskin. Vahva yhteisö ja tiimi, jolla on hyvät arvot. Ja sitten meillä on Zoom-esittelyitä. Tiistaisin meillä on liiketoimintaesittely, torstaisin meillä on tuoteesittely ja sitten sunnuntai-iltaisin meillä on myöskin liiketoiminnan startti perehdytyskoulutus. Ja näistä saa aina maanantaisin meillä on semmoinen viikon startti Zoomi, jossa vahvistetaan kaikki aikataulut ja aina pysyy ajan tasalla, milloin on koulutuksia missäkin. Ja nyt sitten 16. päivä meillä tulee olemaan hyvin pian ensi viikon torstaina meillä on käytännössä niin kuin tulee olemaan tiedewebinaaria näiden normaaleiden lisäksi. Eli aika ajoin meillä on lähestulkoon kerran kuussa suoraan sieltä Hughes Centeriltä koulutusta ja myöskin semmoista koulutusta, johon voi kutsua ihan kaikki ihmiset mukaan. Eli nyt meillä on myöskin säännöllisiä eventtejä. Meillä on Suomessa seuraava eventti on Tampereella 16.5. Eli kuukauden päästä suunnilleen, vähän päälle kuukausi on seuraavan eventti. Eli nyt sitten tässä on erilaisia tapoja edetä, niin kuin itse liiketoiminnassa on erilaisia tapoja edetä, mutta nyt jos sinä olet kuullut tästä Synergistä tämän esityksen kautta nyt ihan ensimmäistä kertaa,
niin yksi vaihtoehto on lähteä tähän toimintaan mukaan partnerina, kumppanina, tiimijäsenenä. Ja yksi vaihtoehto on lähteä käyttämään ihan tuotteita asiakkaana, saada niitä hyötyjä siitä, pystyy tekemään sen työn, mitä tekee paremmin ja saada eri energiaa, elinvoimaa, aktiivisuutta, mitä tahansa hakeekaan, parempaa terveyttä. Ja sitten, jos sinulla on tullut mieleen jotain asioita, mitä kaipaat lisätietoja jostain asiasta, koska tässä esityksessä on käynyt tosi nopeasti monia asioita läpi, eli mitä tahansa lisätietoja jos kaipaat, niin varmistetaan, että saat sen tiedon. Ja nyt tässä on silleen, että tosiaan kun liittyy mukaan tähän toimintaan, niin saa saman tien käyttöön työkalut, verkkokaupat, verkkotoimisto, saa tuen ja pääsyn tähän järjestelmään. Ja sitten tässä ei ole mitään liittymismaksuja, tässä on vain oma starttipaketti käytännössä, jonka voi valita sen juuri sellaisen paketin, mikä itselle sopii parhaiten. Ja sitten taas asiakkaana pystyy saamaan normaali asiakashintaa edullisemmat hinnat, kun on etuasiakkaana. Ja sitten myöskin on mahdollisuus saada tämmöinen elämäntapa-analyysi, jonka kautta käytännössä pystyy tunnistamaan sitä, että mikä tuote tai mitkä tuotteet tukee sinua kaikkein parhaiten. Eli sinunkin on useita upeita tuotteita ja on myöskin systeemi, jolla pystyy tunnistamaan se, että jos pitää valita 1 tai 2 tai 3 tuotetta, niin mitkä ne on kaikkein tärkeimmät sinulle niin kuin juuri nyt ja seuraavat viikot ja kuukaudet. Ja sitten niin nämä liiketoimintaan liittymisessä, nämä starttipaketit, niin on tosiaan nämä peruspaketit, sitten on enemmän businesspaketit ja sitten on vielä nämä johtajuuspaketit. Ja yksi tämmöinen tosi suosittu paketti on tämmöinen V3-paketti, jossa on ProArgi, joka vaikuttaa sen verenkiertoon, siinä on antioksidantit ja sitten siinä on lehtivihreä. Ne toimii yhteisvaikutuisesti tosi upeasti. Ja tästä paketista löytyy lisätietoa, miten esimerkiksi nämä tuotteet toimii synergisesti ja miten ne on tehty. Ja tässä näkee vähän tätä hintaluokkaa, eli se esimerkiksi edullisimpia vaihtoehtoja on nimenomaan justiin tämä V3, eli se on 231,30 €. Ja sillä pystyy ihan täysillä myöskin, vaikka tässä puhutaan, että se on perustaso ja on nämä isommat tasot, niin jo sillä pystyy rakentamaan ja käynnistämään sen oman toiminnan erittäin hyvällä tavalla. Sitten on isompia paketteja, on tämmöinen 600 paketti, missä on reippaasti enemmän tuotteita. Ja sitten on tämä 1000 CV-pakettisysteemi. Ja näissä on semmoiset edut näissä isommissa paketeissa, eli 600 CV-paketilla saa automaattisesti 3 liiketoimintapaikkaa Synergissä, jolloin sitten pystyy ansaitsemaan vielä enemmän tuloja ja siinä on erilaisia hyötyjä. Ja niihin kannattaa tutustua halutessa. 1000 CV-paketeissa on sitten taas semmoinen etu vielä erityisesti, että jos tuo 20 ihmistä mukaan seuraavan vuoden sisällä 1000 CV-paketeilla, niin silloin saa sen summan, mikä on sijoittanut siihen omaan pakettiin, niin sen saa takaisin Synergiltä sitten vielä ekstra bonuksena. Ja nyt sitten toiset erilaiset niin kuin, erittäin suositut paketit on tämmöinen Performance Start. Siinä mielessä V3 on niin kuin peruselinvoima, energisyys, jaksaminen ja verenkiertojärjestelmä ja pitkäikäisyys, tämmöiset asiat. Niin tämä Performance Power-paketti tuo niitä asioita, mutta erityisesti suorituskykyä. Eli riippumatta siitä, että mitä tekee, niin pystyy tekemään sen paremmin. Et jos on yhtään väsynyt tai aivosumua tai mitä tahansa haastetta, niin tämä on semmoinen tosi tehokas paketti lähtee liikkeelle, että saa sen oman virran ja energisyyden ja elinvoiman kaiken kuntoon. Ja siitä on olemassa tietenkin tämä isompi performance-paketti. Ja nämä on ihan esimerkkejä ja sieltä löytyy tosi upeita ratkaisuja ihan kaikille. Ja sitten yksi on myöskin tämmöinen Purify-startti, joka on sitten just se Purify Microbiome-paketti, jonka mainitsin. Ja se on ihan henkilökohtainen paketti tai sitten tämmöinen, missä on 4 pakettia 3 hinnalla. Eli kannattaa valita semmoinen starttipaketti, joka sopii sinulle parhaiten ja sieltä löytyy varmasti kyllä semmoinen. Ja tässä vaiheessa mä haluan kiittää sinun huomiota erityisesti, että sä oot ollut
oot Synergy-tiedon äärellä ja pyydän, että oot yhteydessä siihen henkilöön, joka kertoi sinulle tästä esittelystä. Kerro, mitä ajatuksia sinulla heräsi ja mistä sä tykkäsit eniten tässä Synergy-mahdollisuudessa, mikä kiinnostaa sinua. Ja jos sinulla on jotain mielessä, että tarvitset, niin kun, tarvitset lisätietoa, tarvitset mitä tahansa kokemusta, maistiaisia, mitä tahansa, kerro. Ja niin nyt on ihan täydellinen aika Synergille. Ja mä voisin laittaa tässä lopussa vielä pyörimään tämmöisen yleisen löydä Synergy-videon, ja jossa käytännössä pääsee vähän näkemään sitä tuotekehitystä ja pääkonttoria ja Synergy-toimintaa kaiken kaikkiaan. Tässä mä haluan kiittää sinua osallistumisesta ja upeata illanjatkoa, upeata kuluvaa viikkoa, ja toivon, että näen sinut jossain vaiheessa Synergy-tilaisuudessa tai Zoomissa jollain tavalla. Jos voidaan auttaa sinua, niin kerro. Oikein paljon kiitoksia. Hei hei! Find it in your mind and in your body. Find it in your soul. Find Synergy and unlock the power and potential within you. A global icon for over 25 years, Synergy supports health-focused living, provides proven nutrition, and innovates to provide unique health solutions. Synergy is built on research, powered by leading nutritionists, scientists, and experts, in-house labs, in vivo and in vitro testing, peer-reviewed studies, and patented combinations. These elements set Synergy apart. Our artisans craft in small batches in our very own award-winning facility, sustained by the sun and certified at the highest standards in the industry. Every Synergy ingredient and supplement gets tested and retested for potency, purity, and accuracy. Minerals, vitamins, herbs, micro and macronutrients. All told, we use over 600 tests to guarantee quality. Thoughtful, intentional, groundbreaking products. As partners with regenerative farmers and fair wage harvesters, Synergy sources globally while making each supplement responsibly. And Synergy serves in the communities where it's sourced and sold, giving where there's need through the Impact Foundation. The world is changing. The future is happening. Mind, body, and spirit, connected and empowered. Find out more. Find Synergy.